Korpi Foresti, tässä tervehdys. Se olisi taas niin kuin, tauko torstai. Ja semmoisen asian halusin niin kuin teille jakaa, että mä kuuntelin tämmöisen psykopodia podcastin tässä vähän aikaa sitten, jossa Niina Lyytisen vieraana oli Annina Virtaren työterveyslaitokselta psykologi, joka tutkii tämmöistä niin kuin, psykologista niin kuin palautumista. Ja siinä niin kuin yhtenä niin kuin tärkeänä asiana oli nimenomaan se, että sä saat sille työlle niin kuin vastapainoa, joka niin kuin, saa sun ajatukset pois sieltä työstä. Eli tämmöinen niin kuin uppoutuminen siihen sun harrastukseen ja tämmöiseen näin. Niin tärkeet onkin, että sä löydät itsellesi semmoisen harrastuksen tai semmoisen tekemisen sun työpäivän jälkeen, joka nimenomaan niin kuin vie sut sinne, sä uppoudut sen kunnolla ja unohdat sen työn. Ja se mitä niin kuin voit arvata, että mikäköhän se mun uppoutuminen on ollut tässä niin kuin viime aikoina. Jep, jep. Hei, oikein mukavaa taulista torstaita sulle. Moikka!